taas tervetuloa Helsingin keskustan ruuhkaan. Kello 4 ruuhka. 16.20. Alkaa ole ruuhka-aika. Onko sekin tommonen hana? Maha näkyy. Pullottaako? Olisiko härski? Ainakin on viileä, vilponen. Vai mit? Vai vittu, se ärsyttää. Mitä voi olla, kun tuo jalkulkalle vihreä valo? No kun toi ajo, mitä helvettiä? Se ajo punaisiin päin, se on virolainen. Voi vittu. Ja sit sä menit lankaan. Joo, niin kaikki tulee, mun takanakin tulee tuolta. Voi vittu. Sitä mä ihmettelin kans, mitä vittu. Niin. Aika härskit vittu viroana. Nää kyllä vittuakaan välitä mistä. Ei siellä ole jalakokkeelle vihreitä, jos ajat vaan. No onneksi ei mitään sattu. Tiedätkö, sattuu sitä paremminkin piireissä. Pitäisi keskittyä tähän liikenteeseen. No, vähän keskittyy. Tuossa ei näkynyt vittu, kun ajoit se niin lähelle ja se valotolppa oli tuossa. Niin ei mitä, vaan mitä mä näin? No sä olit siinä vähän. Ei, kun mä näin tuolta vuodelta. Niin sä näit sen vihreän valon. Ei, kun mä näin ihan punaisen. Joo, joo, no mitä tosta nyt enää ihan, ihan vittu, ei siinä mitään tapahtua. Katkon jälkeen Elton John. Kannattaa olla varovasti, kun on virolaisia. Varovasti, ettei läiky niiksi. Mulla on taas ihan vitumainen kusihäntä. Meillähän on aikaa käydä vaikka missä, Vietsun torilla. Siis sä oot just lähtenyt himasta. Joo. Mä oon tämmönen kusirätti, tiiätsä. Rakas vaimoseni. Kello on 24. Niin, kyllä mä tiedän. Mut komea on keli, kun morsia on perkele. Ei voi muuta sanoa. No mihin sä mennät ajaa? Varmaan mä käyn hiatsun siinä jossain uimarannalla. Saatais matkaa parha. Mm. Joo, ai. Kyllä. Joo, tiistai. Aurinko paistaa, Fogeli tjungaa, linnut laulaa. Joo, tässä näette nyt tätä Helsingin ruuhkaa. Tätähän riittää. Ruuhka-aikana. Siellä on jossain Suomen kyläpahassa, että pääsee keskustaakin silleen, että siellä ei missään valoja. Eli liikennevaloja. Kyllä se näin menee. Näin se menee, pojat. No niin. Jokohan rekka lähtee, että voi mennä, vai annat se vielä tietä jollekin. No niin, hyvä. Täällä stadissa täytyy aina muistaa, että täällä on niin saatana hullu tietyt ihmiset. Ne hyökkää tuot yhtäkkiä, saattaa tulla potkulaudalla tai juosten. Kun ne ei kato niille mitään itsesolvaista. Ja fillarit on kans yks paha. Monesti miettinyt, että ei vittu kun katso, kun joku tulee tietysti pyörällä. Niin se edes käännä edes päätä, että katsoo, se tuleeks auto. Vittu mitä idiootteja. Koska eihän jos tömähdys käy, niin eihän sitä autolia satu vasta. Sitä sattuu ja paljon sitä pyöräilyä. Senhän polville siihen törmäys tulee. Mikä laitos toi? Ei toi se kahvimeera, eikö se on toisella puolella? Kahvimeera. Taksi Helsinki. Totahan stadissa meille mainostaa, että jos otat taksin, niin turvallisen taksin saisi kuulemma Taksi Helsingistä. En tiedä.
kyllä mun taksikuljetukset meillä loppui siihen, kun taksihommat vapautettiin. Vittu sun asiakkaan tapa neuvoa jotain taksikuskin. Taksikuski kysyy, missä se on, miten me mennään sinne. Vittu. Sitä se on se uusi taksiuudistus. Tule. Se vähän ajattas mukana, mä huomaan sun ilmeistä. Keskity samaan nyt siihen piirin. Täytyy katsoa, että sä ajat punaisiin päin. Tiedätkö paljon mä ajelen tästä tarissa, kun päivisin töihin? Ai punaisiin päin. Ei mä ajelen punaisiin päin. Ei oo tullut sakkoja aikoja. Tää nyt oli ihan inhimillinen erehdys. Hurrikaani! Lokautta, hurrikaani. Hurrigeens. Tuolla oikealla on Linnanmäki. Ne oli nostanut Pia, kuulitko noita lippujen hintoja tuossa Linnanmäkeenkin? Niin. Varmaan Tampereella sama ja tykki, mutta mikä tykkimaa se on. Kovi on rannekkeiden hinnat. Se on väärin, kun ajatellaan, jolla on monta lasta ja pienet tulot. Kenellä on vittu varaa maksaa 50-60 yhdestä rannekkeen? No ei se nyt ihan niin paljon. No 40 on aika raha. 4-5 lasta ja... No eväätä sinne tietenkin voi tehdä, se tulee halvemmaksi. Sitten jos ei tee, niin sitten maksaa, ne on helvetin kalliit kaikki hampparit. Hampparit ja... Ranet. Se on porukka näköalajutus, mikä jäi viimeiskin jumiin, kun prankkarit joutui pelastamaan. Joo, ne haki tuosta näköalatornista. No, tää kaista loppuun, tässä oli liikennemerkki. Loppuun, antako kukaan Versulle tietää? Tää antoi, kiitoksia, sä oot fiksu. Kato, taas mä joudun neuvossa. Mä olen nähnyt jossain vaiheessa, että toi loppuu. En mä nähnyt tuon pussin takkaan vielä, että se loppuu. Ennen kuin sä ois mennyt siitä ohi. Toi oli paha heitto. Huomaat, että toinen röki on sun tässä matkaan. Mä en vetänyt ensimmäistä. Niin, no sä oot varmaan vetänyt Mä venin viimeksi kolmelta ajattelun. On hyvä. Sä voit vetää seuraavankin kolmelta. Niinkä? Niinkä? Me tulemme tänne Olympiastadionin lähelle. Täällä ollaan, Olympiastadion. Eilen avattu aski, missä on vielä 4 jäljellä. No niin. Hyvä. Tuolla on Töölönlahti tuolla vasemmalla. Siinä moni käy urheilija juoksee tuota Töölönlahtia ympäri. Se on hyvä kuntorata. Mikäs tuolla oli se puutarha, mikä se oli nimeltä tuolla oikealla? Kasvitieteellinen puutarha. Ootko käynyt? Joo, mä joskus kouluaikaa käytiin koulukaan, mutta en ole käynyt sen jälkeen. Ala-asteen luokilla joskus käytiin. Olihan siellä hienon näköisiä juttuja. Se voisi olla muuten ihan näkemisen arvoinen mesta. Voi vittu näitä ruuhkia, nää on just näitä. Kannattaa mennä täältä keskustassa ruuhkia. Ah, se tulee vielä piipa-auto jostain. Nyt on vähän heikko kukaan, mutta ne pääsee hyvin noita raitiovaunukiskoon noin älytysajoneuvon. Silloin kun on ruuhka. Jossain tööttää kova. Ambulanssi. Antakaa nyt perkele tiehän. Se tulee tässä tiehän. Miksi sä ajat tuot raiteita pitkin? Eli helikopterikin jostain. Nyt se menee vasta sille raiteelle, saatana. Mä sanoin, että olis mennyt ajat sitten. Nyt se menee raiteelle. Minkä takia se yritti tästä keskeltä? Noin. Se menee noin paljon joutua vähän raiteen pitkin. Koska munkin pitää olla duunistua. Kyllä. Ruuhka. Mä just mietin, että kun mä pitää tuon vähän oikoreitteen, mulla olisi omat tiet tuolta. Koska niin, mutta nyt kun stadion tätä remonttia kultaista aikaa, kesät kultaista aikaa stadissa, niin tehdään remonttia. Niin siellä on suljettu puolet kadusta. Ei, mutta mä meinaan menin silloin, kun mä hain sut sieltä silloin se tölikästä, niin helmikuussa, niin
tuosta oikealle, missä on stadika. Sitten menin kyttikseen siitä kisahallin kulmasta. Niin. Ylitän Manskun. Mä pääsen sieltä siihen Mekelin kaduun ja sieltä jatkuu suoraan. Tämähän on vittu ihan ruuhkainen. Niin, tuonne jossa menet Hietsuun. Tää on ihan... No mut sieltä mä pääsen Hietsuun. Me mennään muutenkin sinne päin. Tämähän on ihan vittu mutussa ihan tuonne, että näihin liikennemaloihin ja seuraaviin. Mannerheimin tielle asti. Nää kaikki on menossa kotiin jonnekin Ruoholahteen Espoossa. Joo, nyt pääsitte suoraan seuraamaan Helsingin ruuhkaa. Joo, kun New Yorkissa. Tää on kun nykissä. Sinne silmän kantamattomia näkyy. Joo, mä menen. Joo, kato, tossa me on otettais muuten ihan vitulien kauan. Nyt pitää vaan varoa näistä vitu hulluja fillaria. Ei tullu ketään. Miten sä tulee edekään? Tuleeks auto? Ei, sä tuli Lada. Lada on hyvä peli. Tässä on nyt joku. Mitähän nää nyt odottaa? Otetaan turistibusseja. Joo. Ja stadikkaa kattomassa. Niin varmaan tähän aikaan nyt paljon, kun on vielä hyvä keli, niin ihmis liikkuu nyt paljon. Miten se keli nyt silleen muuttui? Sä sanoit, että huomenna sataisi. En mä sano, että sataisi. Se aloittari lupasi sataisi. Älä nyt juosta vettä, jos on kerran hirveän vessa. Eihän tässä pitkä matka, mä pääsen kusaan. Tuolla joku tapahtuu. Ja juna kulkee vaan. Siellä on jotain, näet sitä vasemmallakin. Täällä. Joo, joo. Mikähän tapahtuma tää nyt on? Mitä siellä lukee? Ainakin täällä on Suomen joku. Pale, tänään ei, kun tänään on peli muuten, Suomen peli. On muuten. Ei, tiistai, niin onkin. Tänään on Suomen matsi, Suomen huuhkajien peliä tänään. No jo hyvin sajoin täällä. Tota myyntikojuun kannattaa tähän aikaan jo pyörittääkin. Näistä mä katson vielä laskin, että voitetaan vähän aikaa, kun mennään tuosta Manskun yli. Manskun yli mennään vielä. Sanoit, että me lähdettiin ajoissa. Tää? Ootko vielä sitä mieltä, että me lähdettiin ajoissa? No, tästä tee näin. No en mä nyt sanonut, että... Ja mä ois uskonut, että stadi tulee näin paljon ruuhkaa, niin kuin stadiin päin. Yleensä stadissa lähdetään pois. Samanlainen, ja... Toi on vaan rimmattu. Huomasiks nää? Mut sä soittaks tuo lauantai Fifi meille, kun se menee jalkahoitoon? Ai sana. No vittu, siinä on taas tyhmä pussikuski. Sulkee nyt vittu koko tien sitten. Kukot syttyy meille vihreä. Voi helvetti. Vittua. Varantoja ja vielä päälle. Vittu, se pysyt siellä se autoskaan. Mulla on vihreä. Vittu nuija. Näkee, että palaa punaiset. Näet sä, mikä tyhmä muija. Sillähän näkee, sen pakko nähdä, että ne punaiset palot. Takin mä ainakin töyttäis sen. Täällä tuu se eteen. Kyllä kaikenlaisia. Nyt ollaan Töölössä. Tölikkä. Täältä me päästään sitten vähän paremmin. Siinä on Ruusula katu. Anneli oli tuossa aikanaan divari. Pyöritti se moni vuosi sitten. Haluaisi rupea yrittäjäksi. Siinä kävi kuulemma hyvin kauppasi.
Mä ajattelin muuten kans tänään noit shortseja. Mä olin kahden vaiheen. Muistin on ne hyvät farkkusortsit, mitkä mä... No ei nyt on vielä. No ei oikein. Siellä on niin, no se on ihan totta. Mä sit mietin, että en mä viitti. Tilalla on kuitenkin kalsa ja sit sieltä tuulee. Ja... Mm. Eihän tässä on vielä kesää, vasta yksi päivä ollut tämmönen helle. Ja ei, pari päivää. Mä lasken sen laiva kannalla. Niin. Muistako Pia Täntiä helmikuusta? No. Tänään pitäis tulla sit taas. Milloin mä tuon sitten? Oho, pakko oli röyhtästä. Ja mitä et oo syönyt? Ei, no kun se banaani veri kolmeksi. Mä söin aamulla yhden leivän. Syönään sitten tänään buffetissa. Stadi kyllä yleensä kun tulee, niin tähemättä harvoin tulee tähän aikaan ja tuu keskustaan. Mut silleen niinku inhimilliseen aikaan, ettei oo ruuhkia, niin kyllä tänään ajan ihan vartissa. Nyt tuntuu, että tää kestää, mutta se johtuu tähän ruuhkista. No niin, Volvo, moisitko mennä? Täällä on jalankulkija. V90. Juu, lapsia täytyy varoa, se on totta. Ja kaikkia muitakin. Siellä Pia. Olitko tuolla vai tossa? En. Töölössä ollaan. Töölö kiru, kiitos. No niin, menes nyt Jakuari. Vittu kun näitä ihmisiä täytyy herätellä, saatana. Enää ei voi olla koko ajan niin kuin saatana valppana, niin kuin niin, mäkin yleensä. Niin. Vedetään tosta Kalonyksen kadun läpi, koska päästään Mekelinin kadulle. Antaako toi muija tilaa, mun pitäisi päästä se eteen, anto se vaan. Ja sitä paitsi näissä menee tälle puolelle muutenkin. Vittu, onks Kalonyksen katu suljettu? Siellä on näitä tietöitä katu. Mutta ei se oo. Siitä kyllä pääsee. Siitä pääsee. Hyvin pääsee. Pääsee. Mihin pääsee? Ai sinne ei pääse. Pääseekö tästä oikein? Ei pääse. Yks suuntainen. No ei se mitä. Kun ei se äijä päästä meitä. Minkä takia ton päästi? Ei läpi ajoa Mekelinin kadulle. Joo, ei näköjään. Mut se asuu varmaan Mekeli, sillä on kämppä tossa puolesvälissä. Silloinhan se pääsi, sen takia se pääsikin. Mä en edes tiennyt, että täällä on näitä remontteja, mutta mä vaan arvelin, kato, täällä on. Tää on Helsingin vittu, kesä. Täällä on ollut joka vuosi, mitä me ollaan asuttu Helsingin koko ikämme stadissa. Täällä aina kesäsin, näillä on joku katu auki. Ei semmoista ole, ettei koskaan asu. Mut vähän vaikea se on kerralla niitä tehdäkään. Se oli pitkä se Hämeentie oli silloin suljettu, kun teki sen, mutta lopulta tuntui, että aika nopea sekin valmistui. Mennään tuot seuraavasti sitten. Mikä on seuraava? Seuraava poikkikatu. Sitten tulee tuossa koulu ja sitten tulee tuota Töölössä. Olemme Töölössä. Mennään täältä. Me päästään varmasti tuosta seuraavasta. Vaan tästä jo. Ei, tosta ei vielä päästä. Päästään seuraavasta muistaakseni. Mä näen tästä. Näet tätä fillaria. Joo, mä näin sen. Mitä varoihan mä sitä? Ai mut sieltä ei pääse vittu kuin oikein. Näetkö tuolla alhaalla tuo nuoli? Mene nyt siitä, saatana linna. Mennään vasemmalle, me päästään varmaan tuolta sitten. No pakkohan se, kun tästä ei pääse vasemmalle, niin jostainhan näiden ihmisten on päästävä myös vasemmalle, eikä kaikki pitää lähteä tuonne oikealle. No olisiko täällä sitten mahdollisuus? Tuossa Apollon katu.
Tjölö, tjölö. Tuli käytyy sulla monesta lapsuudessa. Mikä se on? Hankkeni, eikö mikä toi on kauppakorkeakoulu. Multsin duunipaikalla oli aina lasten joulujuhlat tuolla. Aa, okei. Okay. Tässä pääsee oikealle, ei vasemmalle. Nyt pääseekö tuot vasemmalle? Mm. Eikö mennään suoraan, mä menen sinne Hietsuun Kuselle. Niinhän se olikin, täältä päästään. Täältä me pyöin päästään. Tästä olisi päässyt vasemmallekin. Mm. Mut mulla on yksi oma paikka, missä mä kusan aina. No niin. Ei siitä sen enempää. Nytkin ylitetään Mekelinin katto ja mennään Hietsuun Uiman rannalle päin. Näinhän me tehdään. Olisiko jamppahalla ollut tuossa matseekin? Mm. Samillakin oli joskus. Mä ajan niin kovaa kuin joku peruttaa. Tule vaan. Sä oot aina tykännyt sille, kun ollaan hyvin ajoissa tehnyt. Mutta ainahan voi tulla, niin kuin sä sanoit, niin yllätyksiä matkaan. Niin, jopa haapäivänä. Niin. Niin silloin oli kiire. Aamulla ei ollut mitään ongelmaa. Eikö silloin ollut, että tuli paloauto niin vitus ne Essis. Niin ja sit oli suljettu se rantatie, niin, niitä oli ne kisat. Ja... Joo. Ei, mulla aamulla kyllä, mulla hei, puoli tuntia tossa matkassa ei nyt. Pia, hyvin me ehdittiin. Kattokaa Hietsun ranta. Täällähän on porukkaa jumalauta kuin Espanjan aurinkorannikolla. Siellä on näitä ensimmäisiä innokkaita. Tuu nyt sen taksista. Tuossa on joku pajamaja. Mä päätän nyt. Ei, kun mä menen tuohon päätyy, mulla on siellä sellainen. Tuleeko se toinen sen? Tuo ylös on vasemmalla, siellä on mun duuniauto tuli joskus, että tämmösiä hätiä tulee silloinkin. Ai ai tyttö! Millään juokse sieltä metsästä. Näihin kuvia tulleviin, minä käyn tuolla vähän lorottamassa.